tehtäväkyttäjä on semmoinen 150, jos lasketaan vähän sekä oikealla että vasemmalla puolella. Okei, kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Voiko tätä harrastaa ihan ympäri Suomen ja tiedätkö mikä on tilanne? Kyllä varmaan harrastaa, mutta on aika suosittu, että ainakin Kemissä asti kävin itse kouluttamassa tuossa kesällä. Kyllä on varmaan semmoista. Okei. Paljon sitten omassa yhdistyksessä on väkeä aktiiveja? Iiris Hautta. Iiris on meidän puheenjohtaja. Iiris on vähän niin kuin oppilaat koulussa, kun kysytään Iiris, mitä? Ei ihan verotietoja kyselisin, minkälaiset on tulokset. Ei, vaan oikeasti kyselisin, että paljon teillä on jäseniä? Kun yhdistyksessä on jäseniä ehkä hiukan 1000, mutta harrastajia Suomessa on jo useita tuhansia. Paljon teillä on siellä teidän omassa yhdistyksessä? Nimenomaan siinä on se pikkasen. Wow! Ootte sitten niin iso toimija? Koirakoulussa ja sitten siellä Ylöjärvellä, niin meillä on viikoittain vielä rallikoulussa toisessa. No tää on selvästi laji, joka on napannut niin sanotusti haukuksi. Mutta onko Ratakohta valmisteltu, kun täällä on taustalla myös tämmönen neitokainen Heikko olet? Liisa. Ja Liisa toimii tässä rallitokossa sitten juontajana, eikö näin? Juu, yritän. Hyvä. Mä annan puheenvuoron sulle, niin ole hyvä. Moikka kaikille! Krista tuossa vähän rallitokosta kertokin, mä jatkan. Saattaa tulla vähän toistoa. Eli tervetuloa tutustumaan rallitokoon. Tässä vieressä on koirakoutsin rallitokoilijoita ja näyttää tätä kivaa lajia sitten teille minun kanssani tässä. Rallitoko on Kennelliiton alainen laji. Koira suorittaa ohjaajan kanssa erilaisia tehtäviä. Kaikista tärkeintä radalla ja reeneissä on iloinen yhteistyö. Liikkeet suoritaan hymyssä suin ja hännät heiluen. Rallitoko on lähtöisin Yhdysvalloista 2000-luvun alussa. Siinä yhdistyy elementtejä tokosta, agilitista ja koiratanssista. Tärkeintä ei missään nimessä ole pilkun tarkka seuraaminen tai asennon millin tarkka suoruus, vaan kaikista tärkein asia on ohjaajan ja koiran iloinen yhdessä tekeminen. Rallitoko on kehitetty ihan tavallisia koiranomistajia varten. Ja päätavoitteena on, että saadaan aikaan koiria, jotka on koulutettu käyttäytymään hyvin kotona yleisillä paikoilla sekä muiden koirien läheisyydessä. Rallitokossa suoritetaan tuomarin suunnittelema rata ja koostuu erilaisista tehtäväkylteistä. Kylttejä on radalla 10-20 kappaletta 3-5 metrin välein. Koirakko etenee radalla perusseuraamisessa ja suorittaa kullakin kyltillä siinä määrä kuin tehtävän. Tehtävät on muun muassa suunnan vaihdoksia, vauhdin muutoksia, pujottelua, pyörähdyksiä, peruuttamista, puolenvaihtoja, erilaisia asentoja sekä niiden vaihtoja. Radalla voi olla myös hyppy tai putki sekä nami- tai leluhoukutus. Radan pituus ja liikkeiden vaatimus kasvaa luokasta toiseen siirtyessä. Rallitokoa voi harrastaa kaikki koirat rotuun tai ikään katsomatta. Iida näyttää meille siinä vähän pujottelua. Ja menee siitä käännöskyltille. Sieltä tulee meidän Onni näyttämään pujottelua. Iidalta kaatui siellä kyltti. Nostetaan pystyyn. Monipuolisesti on erilaisia liikkeitä. Onni mäyräkoira meni just tekemään sen valkovuokon, on käännöskyltti, missä seuraamispuoli vaihtuu. Ja vähän paikalla oloa seisomisen muodossa Onni näyttää siellä. Ja puolenvaihto on jalkojen välistä. Sitten Onni menee täyskäännös vasempaan kyltille.
tuli hyvä tapa päänkäyttöonnilla ja peruutusta ja suoriutui maaliin asti. Kiitos kaikille.